Kivitellingiltä putos suoraan päähän, siihen joku toinen ehkä kuollut ois. Mä vain mietin vittua, sen hyvin ymmärtäähän, kun en mitään muuta ajatella vois. Mä sämpyläni hotkaisin ja tiilen tieltä potkaisin. Vaik elämäni olis kuinka pielessä, on mulla vittu aina mielessä. Jouduin siitä merille ja kreikkalaiseen laivaan, siellä kaikki veti mua perseeseen. Pysyvästi joku sopeutuu kai siihen vaivaan, ellei ole uskollinen itselleen. Mä puosun alla parkaisin, mut luontoni vain sarkaisin. Vaik elämäni oli melko mielessä, niin pienen vittu pysyi mielessä. Paatista mä pakenin, jäin soittajaksi Kuubaan, kansainvälisesti bändi tunnelmoi. Kateellinen kitaristi ulosti mun tuubaan, jonka jälkeen siellä enää banjot soi. Se aika oli raskasta, kun torvi täyttyi paskasta. Mut elämäni vaikka oli pielessä, niin yhä vittu säilyi mielessä. Pesun jälkeen soittopeli tattarille myytiin, vuorokausi Havannassa ryypättiin. Sitten piti alistua konsulaatin kyytiin, väkisin ne veivät minut Helsinkiin. Kun kuulin tämän tuomion, sun määränpääsi Suomi on. Niin tiesin, että nyt on kaikki mielessä, ei edes vittu ole mielessä. Kun toi vittu näyttää ton videon. Ei hyvä. Hyvä. Mitä jos nyt? Kato nyt. Ime! Ei yllä! Älä vittu toisaalta. Mä en ala.